uuden miehistöjäsenen koulutus on pääteemana. Testataan tuota moottoria, että kuinka se nyt sitten toimii ja lämpenee. Tervetuloa Sailing Aventuran pariin. Tässä jaksossa uuden kärpäspyydystäjän testausta ja nautiskelua. Tässä on Hilma, meidän uusi miehistön jäsen ja Hilman ensiaskeleet veneellä. Ensimmäinen testi kärpäsen pyydystäjälle. Ensimmäinen kannen tarkastus. Vähän saattoi knaapisolmut jäädä närästämään. Tarkastus suoritettu ja tomerin askelin takaisin istumakaukaloon. Terve, terve. Se olisi heinäkuun viimeinen päivä ja torjantai. Täällä sitä taas veneellä ollaan. Olisiko nyt 3 viikkoa taukoa, että tässä ei ole veneellä käyty. Kävin tuossa reissun jälkeen vähän fiksailemassa, vaihtamassa jäähytysnesteitä ja miettimässä jäähytysnesteen kulkua. Ja sellaista merivesisuodatinta suunnittelin tonne, kunnes muistin, että siellähän on pohjassa siivilä, että se nyt ei ole ihan akuutti juttu. Mutta lämmöt meillä vielä nousee nyt yli, eli termostaatti ei aukee, vaikka sen putsasin ja näin, mutta lämmöt nousee, eli pitää vähän tehdä vielä letkumuutoksia. Eli meillähän se MD-17D-kone on ja siinä Martekin makeavesijäähdytys ja ohjeissakin on, että mihinkä merivesi tulisi oikeasti termostaatin alaletkuun, niin siihen tulisi Martekin mukaan, ohjeiden mukaan sellainen tulppa. Ja sitähän ei ohjekirja näytä, että onko se umpitulppa vai rajoittaako se vaan sitä veden kulkua sinne termostaatin toiselle puolelle, mutta aikaisemmin se on ollut niin, että siinä ei ole letkua ollut ollenkaan, että se on ollut tulpattu siinä se alalähtö sieltä. Ja näin, ja siihen letkun laitoin ja sen jälkeen nyt sitten ei termostaatti aukee. Tankkari nyt ainakin tässä käydään vilkaisemassa ja
mietitään, että minkälaisia kelejä tässä nyt on. Vähän noita ukkosrintamia yöriin ja tämän päivän tai tämän retken teema on ehkä vähän muuta kuin varsinainen nautiskelu ja niin edespäin. Totta kai se tulee sivuroolissa, mutta uuden miehistöjäsenen koulutus on pääteemana. Tässä samalla tulee vähän iltapalaa Joalle. Otettiin Aventurasta grillimatkaan mukaan, niin päästään rillailemaan. Parhaasta mahdollisesta suunnasta puhaltelee. Näin. Tässä sitä nyt katsellaan, mitenkä meidän käy. Se tulee edes vähän tuolta kaakon suunnasta käsittääkseni, niin ei tule ihan suoraan kylkeä tähän. Mutta hyvin puhaltelee. Luonnollisestihan Kiljusen herrasväki lähtee silloin liikenteeseen, kun sitten ukkostaa ja saderintamat liikkuu. Vielä ei ole meikäläisen tuntoaistit harjaantunut tähän tuulen tuntemiseen, mutta väittäisin, että ei nää nyt kumminkaan ole kuin jotain 3-14 puuskia. Mikäs hätä tässä? Niin kuin kuvasta näkee, ei Hilmaa paljoa myöskään hetkauttanut sade ja tuuli. Enemmän taisi isäntä ottaa stressiä aiheesta. Rupeaa menevään jo ohi. Kärpäsen pyydystäjä orientoituu hienosti tehtävänsä. Tässä sitä nyt uuden miehistön jäsenen kanssa vähän remonttihommia. Joo. Tulpataan se termostaatin alalähtö ja pakosarjan alla oleva T-liitin heti kun löytyy oikeat ruuvit. Anteeksi. Pultit. Löysitkö se sen? Kerro sitten, jos löydät.
tiedä miten muilla tavarat hukkuu, mutta minulla ne hukkuvat saman tien kun ne lähtee kädestä. No niin, nyt olisi ylikuumenemisongelmat ratkottu. Eli palautin järjestelmän siihen muotoon kuin se oli ja se todisti nyt sitten sen, että kun ei sinne alavesiletkuun tule jäähytysnestettä, niin se on todennäköisesti vähän auki koko ajan se termostaatti, eli ei sen takia nouse lämmöt sitten sinne minne pitäisi. Tai näkisin näin, että ei nouse sinne minne pitäisi, että jää vähän vajaaksi. Vaihdetaan termostaatti seuraavassa etapissa tai viimeistään ensi keväänä. Nyt on ensimmäinen kerta tosiaan, kun ollaan veneellä koko perheen voimin sen Ruotsista tonnin jälkeen, eli päästiin kotoonta tuomaan myös vähän tavaraa, mitä täältä uupu. Muun muassa se perämoottorin akku, niin poika pääsi seikkailemaan sitten sillä. Katsotaan miten tästä. Lähdetäänkö me sinne tankkariin nyt sitten vaeltelemaan septityhjennyksen kautta ja käydään vähän tutkailemassa. Pitää ensin katsoa vähän säätiedotuksia, että kuinka niitä nyt noita ukkosrintamia liikkuu tässä alueella, mutta ensiksi vähän grillailua ja ruuanlaittoa. Vanha luotettu grilli mukana, niin mikäs siinä? Kakkahommat tehty ja tankkariin päin. Ajellaan nyt moottorilla. Täällä lievä tuuli olisi, että varmaan päästäisiin purjeillakin, mutta testataan tuota moottoria, että kuinka se nyt sitten toimii ja lämpenee. Ei ne lämmöt vaan ei nouse. Ehkä vajaaseen puoleen siitä, mitä niiden pitäisi olla, niin nousee. Ja reilulla 2000 kierroksella päästellään vajaata 7 solmua. Ei vaan lämpene. Noin, kun termostaatin vaihtaa. Neiti kärpäsen pyydystä ja väänti kurakakat. Sen verran vaikutti aallot ja merenkäynti. Katsotaan kuinka se siitä selviää. Hilman kanssa tankkari saavutettu. Eka kerta Hilmalle ja eka kerta meille. Hilma. Onko sanottavaa? Onko sanottavaa? Kuinka matka meni? Mau. Kuinka meni matka? Moikka Himpsanen. Moikka, me huoletaan meidän pikkuportilaa vielä hetken. Me huoletaan meidän pikkuportilaa. Sitten minä tulen rapsuttamaan sitä. Alko valmiin? Ilmassa ehkä lieviä koiran elkeitä. Seuraa hyvin ympäristöään ja omia ihmisiään.
a shooting star, my heart takes flight. It whispers secrets in the moon's soft light. A Celtic tune in the wind's gentle bite. Through the ancient glen where the trees stand tall, I follow the trail where the fireflies call. With every step under the starry veil, I feel the magic in this enchanted trail. Oh, Celtic stardust, so pure and bright, guiding me through the night, shining so bright. In your embrace, I find my true delight. With every rouge under the starry eye. The violin's melody, like a whispered plea, goes dancing through the air with no need for tea. In the quiet moments when the world is free, I hold on to hope in this endless sea. Aamu valkenee tankkarissa. Yön puuskatuulet piti isäntää vähän hereillä, mutta onneksi aamulla sai nukkua. Tankkariinhan pääsee yhdysaluksilla. Se on Virkko se. Koko kesäloman retkemme ajan merivesi ja järvivesi oli 12-14 asteista. Vihdoinkin se heinäkuun loppuun lämpeni. Veneen mestaruus tässä ratkia ihan kohta. Tää oli pojan toive, että pitää saada pelikone veneeseen. No tässä sitä on, en tiedä onko poika tyytyväinen, mutta ei taida Nintendo ihan nykystandardeihin pärjätä, mutta tällä mennään. Kelpasta ei, toive toteutettu. Eli emännän toive, vessa, done. Julian toive, oma hytti, done. Pojan toive, pelikone veneeseen, done. Ja kissakin pääsi veneeseen, niin Mä voit. kaikki on toiveet on toteutettu, ei kun maailman merille. Hilma Hilmanen on hyvin sopeutunut vene-elämään. Vielä ei ole purjehdittu sen kanssa, mutta ehkä ei nyt hätäillä. Totutellaan ensiksi tähän ympäristöön ja niin edespäin. Joo, Hilma rupesi kehräämään.
aika tumman olosta ja aika miehekäs äänikin. Koko taivaan rannan vetäs äsken. Tai kaiku ääni Kokkolaan päin. Tuolla menee hyvin tuo päämuodostelma. Katsotaan kuinka meille käy. Päätettiin jäädä tähän tankkariin ihan vaan naatiskelemaan. Ettei puristeta mailaa. Tuossa on tommoset muodotkin tuossa pilveneessä. Rintamaetulainen. Se oli sellainen parin päivän retki. Tankkariin ja takaisin nautiskelua, kissan oleskelua veneessä. Hienosti pärjäs Hilma. Ja reipas kissa on, että eiköhän siitä vielä ihan oiva kasti saada. Kärpässaldo jäi vähän ehkä vähäiseksi Hilmalla, että siihen ehkä vähän parantamisen varaa, koska sehän nyt se ykköstehtävä on, ötököitten pyydystäminen. Tuossa aamun tai yöllä oli 1 kärpänen tai 2 kärpästä tuolla veneessä ja Hilma ei niitä kyennyt pyydystämään ja Tiia pyydysti ne 1,5 minuutissa, niin tässä nyt vielä vähän sitten vertailua on. Mutta otetaan huomioon, että Hilmahan nyt ei vielä ihan mahdottoman vanha ole, että maaliskuussa syntynyt, niin eihän nyt voi olettaa ensimmäiseltä kerralta ihan kaikkea. Vai mitä mamma sanoo Hilman kärpäspyydystämistaidoista, että niissä on ehkä vielä kehittämisen varaa. Joo. Pikkuhiljaa kehittyy. Siinä oli Kiljusten herrasväen ja pikkukissan seikkailut tällä kertaa. Laitapa kanava tilaukseen ja iske tykkäystä ja kommenttia, mikäli siltä tuntuu. Seuraavaan jaksoon yritän laittaa kaikki loppukauden tapahtumat. Kiitos katselusta.